Graniittisten massiivisten porraskivien asentaminen aloitetaan mittaamalla haluttu etenemä ja nousu. Nämä meidän kivet on 37 senttiä syviä, joten tuonne 35 sentin etenemä on ihan hyvä. Nousua näillä kivillä saadaan 15 senttiä per aina laskelma. Nämä kiven perustukset pitäisi olla hyvin tehty routimattomaan maahan asti. Eikä jos se maa routii, niin tietenkin nämä portaat hieman liikkuu keväällä, mutta painuu sitten kesän tullessa niin alas. Näitä kiviä laitetaan päällekkäin. Tietenkin tähän tarvii vähän konevoimaa, että käsipelin näitä kiviä ei pysty päällekkäin laittelemaan. Aina tarvitaan konevoimaa ja myös vähän raakaa lihasvoimaakin. Tämmöisiä graniittiportaita pitkin kelpaa kyllä kävellä vuosia. Nähän ei mene miksikään, koska nämä on aitoa luonnonkiveä. Näiden graniittiportaiden materiaalit maksoi alle 400 €. Aikaa tähän työhön meni noin 3 tuntia.